Just hetki sitten kattelin tämän Clint Eastwoodin, tämän Clint Eastwood likainen Harry Magnum 44. Kesto 1 tunti 18 minuuttia ja tää on vuodelta 73 tossa tehty ja tää on tullut 2001 videolle. Ja tää oli, no ei se haittaa vaikka minkälainen tää oli, mutta tää K18 tää oli, että jos olisi ollut joku muukin, ei se haittaa vaikka 15, mutta nää on aika yleensä ollut kaikki K18. Mitä mä sanoisin tästä Clint Eastwoodista? Aina kun Clint Eastwood on näytellyt näissä sen hyvissä leffoissa, niin siitä on hyvä ilo kattoa. Eli loistava, loistava oli tää tämän elokuvan juoni ja niin kun hyvin tehty. Ja suosittelen, kannattaa katsoa, jos näistä, jos niin kun Clint Eastwoodin elokuvista tykkää. Niin tääkin on yksi niistä loistavia. Kyllä mä tälle annan itse 5/5. Mä itse tykkään näistä Clint Eastwoodin leffoista. Sitten meillä olisi testissä Paulikilta tää Fretsa Mokka. Että onko tää yhtä hyvää tämmönen. Joku saakutin maitokahvi, mutta kun mä en ole maitoa juonut moneen hetkeen, niin miltähän se sitten maistuu. Avataan ja katsotaan miltä. Ja sitten avataan se sitten. Noin saatiin se auki. Ja eiku maistetaan. Aika tämmönen maitomainen ja kyllä sitä toi Fretsakin, toi mokka maistuu tossa, että mä en oo ite tällaisista, en pidä ite, kun ei maitoa tuu juotua, niin ei oo ainakaan mun makuun yhtä ihan hyvä, että mitä mä itse antaisin. Jää semmonen ihmeellinen maku suuhun, jos ei, kun ei maitoa junut pitkään aikaan, niin jää semmonen ihmeellinen maku suuhun, niin kyllä mä annan tälle 2/5. Joo. Kyllä mä joisin ennemmin mustaa kahvia ennemmin kuin tällaisia kylmiä tämmösiä Paulikin näitä jotain maito, mokkamaitokahveja sun muuta, niin 2/5 saa en. Joo. Huono. Etteen pitänyt yhtä. Kyllä mä mieluummin mustaa kahvia juo. Joo, näihin kuviin ja tunnelmiin.